TikTok-livessä muistuttamassa, että me soitetaan ensi huhtikuussa Nokia-areenalla. Liput tulee myyntiin ensi maanantaina. Mä otan tietää, jos joku aikoo ostaa liput. Koska mä veikkaan, että joku haluaa. Mä en tiedä, mä voin olla ihan väärässä. So this is the only one live. It's gonna take like 5 minutes for us. We're gonna speak Finnish now because we announced the Nokia Arena today, so we have to be fair to all the Finnish fans. We announced a very big Suomi keikka, so now we need to speak Finnish. Yeah. Kyllä liput saatava, oikein meininki. Onko se teidän keikka K18? Ei ole, siellä on erikseen rajattu anniskelualue, mutta se on sallittu kaikenikäisille. Kaikki vaan messi. Sillä tulee meidän tähän asti isoin show, että me aletaan topata moninkertaisesti se jäähallikeikka, mikä me vedettiin tossa joku aika sitten, niin me ollaan suunniteltu sinne vielä isommat puitteet ja kaikki tulee olemaan vielä paljon isompaa siellä. Suunnittelu on alkanut jo pari kuukautta sitten ja nyt me vihdoin päästiin jakamaan tämä ilouutinen. Kyllä. Tästä tulee erittäin kova. Mä uskon, että noin iso showta ei olla nähty Suomessa ainakaan sisähalleissa niin vuosiin. Sisältääkö VIP-lippu meet and greetin? Ei tiedetä vielä, mahdollisesti. Ei oo suunniteltu sisältöä vielä valmiiksi. Pyroja niin perkeleesti luvattu. Kyllä, kuuma tulee. Mitä eroa Golden Circle ja normilipulla on? Golden Circle, sä pääst lavaa eteen, siihen tulee sen erillinen alue. Ja sä pääst myös aiemmin sisään kuin normilipulla. Eli sä pääst varmasti lavaa eteen. Pääst nauttimaan niistä pyroista. Paras uutinen pitkä aikaa, agree. Soittakaa Feel Nothing, laitetaan harkintaa. Mitä jätket? Ei, tässä mennään taksis. Tehdään promoa ja ruslataan. Meillä on vähän tämmöisiä radiopäiviä ollut tässä, että me pyöritään aika paljon nyt kaikissa radiojutuissa kertomassa nyt tästä Nokia-areenan keikasta. Kaikkia juttuja kannattaa kuunnella siellä. Siellä tulee kaikenlaisia paljastuksia samalla lailla kuin tässä livessäkin. Joo, ja sit Radio Rock jakaa VIP-lippui, eikö noita normi, mä en tiedä mitä lippuja ne on, mutta ne jakaa, niillä on piilotettu Tampereille muutamiin paikkoihin niitä lippuja, ne katsii kuulla radioa ja... Mä äkkiä etsimään, ne kertoo siellä radiossa vihjeitä, että mistä tällaisia lippuja voi löytää. Onks lämpäreitä? Tulee olemaan monta lämpäriä, ne on tosi yllättäviä kaikki. Me haluttiin niilläkin vähän haastaa, sekoittaa pakkaa, ne ei ole ehkä kaikki sellaisia lämpäreitä, mitkä jengi heti arvaisi, että voisi olla lämpäämässä Blind Channelia, niin me koettiin sinnekin, yllätyksiä on luvassa niin sanotusti. Pistättekö mut itkemään? Varmasti. Eiköhän siellä tuu semmoista herkempääkin kamaa. Tai sitten siellä tulee niin kovat breakdownit, että siinä vähintään tulee itku. Kyllä se on, sitä tulee varmasti tunteiden vuoristorata sitä illasta niin meille kuin kaikille katsojillekin. Missä muut jätket? Musta tuntuu, että Joonas on kattomassa Blink-182 jossain. Se oli Prahassa mun mielestä. Mä ei oikein tiedä, että se tulee Suomeen jossain vaiheessa. Mä ei oikein tiedä vielä milloin. Aleksi on... Ale oli jossain levyyhtiöhommissa. Taisin käydä jossain kahvilla. Oulun pääty vaikuttaa Oulussa tekemässä hommia siellä. Mielipide Tampere. We love it, we love Tampere. Meillä on hirveästi, me ollaan siis vedetty vaan hirveästi keikkoja Tampereella. Se varmaan niin enemmän kuin melkein missään muussa Suomen kaupungissa. Että varmaan siksi, että me soitettiin jossain vaiheessa Jack the Rooster-niminen baari Tampereella, niin me soitettiin se varmaan joku 14 kertaa jossain vaiheessa meidän uraa. Okay, I wish I understood what you two were saying. So this is the like super special live for all the Finnish fans. We wanted to give all the Finnish fans alive with Finnish language because we announced the arena show today. It's a Nokia Arena, which is the biggest arena in Finland. So we wanted to kind of
make sure that all the Finnish fans understand that what is going on, and next Monday will be the official sales for the show. But now we keep on talking in Finnish, so if you don't understand, feel free to go away if you don't wanna like just vibe with us. Milloin Kuopioon? Eiköhän me tulla vielä? Aivan varmasti. Paljonko lippuja myydään? Lippuja tulee olla rajallinen määrä. Sinne myydään aluksi toi permonto täyteen. Se on sama verran kuin Helsingin Nordicsella. Sitten me myydään alakatsomot. Eli se on rajallinen määrä. Mä suosittelen oikeasti maanantai ole ajoissa. Ei voi koskaan tietää mitä tapahtuu. Eli jos harkitset ostavasi liput, niin ole ajoissa. Niille, kellä sillä on väliä, mitä välissä on, eivätkä väliä. Starikka seuraavaksi. Mahdollisesti. Katsotaan, miten hyvin tää menee. Meillä ei ole ehkä samanlaista starikka-nälkää, mitä noilla isoilla Suomi-poppiartisteilla. Me ollaan kuitenkin heavy-bändi, niin pitää olla realistinen sen suhteen. Joo, tää oli looginen jatkumo. Nyt tää tuntui meille. Me mietittiin tossa, on siitäkin varmaan puoli vuotta aikaa, mutta mietittiin, että mitä tehdään Suomessa seuraavaksi, kun tuo jäähalli tuli silloin soitettua, niin tää tuntui loogiselta jatkumolta, että mennään nyt tekemään, me tehdään vielä isompi show ja mennään sinne. Jos se radio voi droppaa, emme tarvita mainoksia. Mausta aina tinkimättä. Okei, whatever. Kuulette radiomainoksia tässä vaan. Thanks. I don't understand Finnish but slay. Yeah, we're sorry about that, but we wanted to give this special live for people. And we hope people from abroad as well buy their tickets and come to see us in Nokia Yeah, that's Arena. super important. It's gonna be the biggest show, one of the biggest shows, well, the biggest show we've ever done so far. So Yeah. get your tickets and come to Finland, come to Tampere. It's a very nice city. Yeah, it's almost summer, so it will be super awesome to like about the pre-parties and everything. And we're gonna have probably massive after party after the show, so infos about that will appear later. Come to see the show, and after that you can see us in the nightlife of Tampere. I'll definitely be there. Awesome. We see a lot of people outside Finland come, and that's dope. We love that. Like people traveling to Finland to see us in Nokia Arena. So. Mutta tulee paljon kommentteja. Jep, siellä paljon tulee settilistä. Me ollaan koitettu huomioida, että siellä olisi myös semmosia biisejä siinä Nokia Arena setissä, mitä me nyt ei olla hetkeen soitettu. Jos tuntuu, että oot käynyt meidän keikoilla, etkä ole sitä omaa lempparibiisiä kuullut livenä hetkeen, niin siinä on todennäköisyys on, että se voi löytyä sieltä Nokia Arena setistä. Plus meillä tulee myös ennen sitä, niin me julkaistaan myös uusi albumi, joka toimii sieltä sen settilistan selkärankana. Että siellä on sitten ihan uusia biisejä luvassa, joita saatte toki kuulla ennen sitä. Mutta siellä on ihan uusia ennen kuulumattomia biisejä ja iso show niiden ympärillä. Toki unohtamatta niitä vanhoja. Kyllä meidän pitää ne hitit soittaa, me tiedetään myös se. Se tulee olemaan pitkä setti. Meidän pisin tähän Pidempi kuin Nordicsella aikoinaan, pidempi kuin missään aiemmin. Ja show tulee olemaan tuotannoltaan hands down isoin. Minne te menette? Salaiseen paikkaan. Se on valitettavasti, ollaan Helsingissä vielä. Ja mainosmies hommissa. Me käydään promottamassa nyt tätä meidän suurinta stunttia tähän asti. Eli Nokia Arena keikko. Mutta tasan viikon päästä me ollaan Las Vegasissa. Come to Poland. Yeah, we may have a news for European audiences around Finland. So yeah, but right now we have only Nokia Arena. So if you want to see the biggest arena show of the bands, get your fucking tickets on Monday. Turvavyötkin. Oh my god! Busted. Missed it. Me ollaan melkein perillä, niin me ollaan tosi lopettelemaan. Mutta hei, kiitos kaikille. Olkaa valppaana. Nokia Areenan lipunmyynti aukeaa ensi maanantaina. Käykää nappaa liput ja nähdään tässä pian. Hyvä. Pitäkää huolta. Hyvä.